Mutta kun sit vaan lähetään. Ollaanko me ihan näin? Joo, ihan miten halutaan. Miten vaan halutaan. No niin, lähdetään menemään. No niin, tässä ei pitkästä aikaa rimaa hipoen. Olemme lähestymässä jo tietysti jouluaikaa, mutta se ei poista sitä tosiasiaa, että voidaan puhua urheilusta, yleisurheilusta ja huippu-urheilusta. Nyt puhutaan, Mika, sitten Olympiakomiteasta ja ennen kaikkea, ensinnäkin otetaan lähtökohdaksi menneet 4 vuotta ja Timo Ritakallion aika puheenjohtajana. Mitä todellisuudessa jäi käteen? No, aika vähän. Vähän organisaation muutoksia, mutta aika hajutonta ja mautonta minun mielestä. Mutta ehkä siellä kulisseissa sitten on tapahtunut hyviä asioita, mutta ehkä niistä olisi kannattanut kertoa. Niistä olisi ehdottomasti kannattanut kertoa, koska kyllä tuossa niin kuin nähtiin se, että kun tämmöisen niin kuin ison yrityksen toimitusjohtaja otetaan tämän tyyppiseen tehtävään, niin kyllä se kenttätyö vaan valitettavasti ainakin niin kuin ulospäin näyttää hirveän vähäiseltä. Eihän se tietysti tarvitse sitä ollakaan aina, mutta ulostuloja, linjauksia, näitä pitäisi kyllä, olisi kaivannut niin kuin selvästi enemmän. No kyllä, vaikka itse seuraan aika paljon urheilua ja varmaan moni muukin, mutta itse en hirveästi kyllä Olympiakomitean ulostuloja, varsinkaan Ritakallion ja johdon muutenkaan ulostuloja ole nähnyt. Itse olen siellä Olympiakomiteassa kyllä käynyt palavereissa ja kuullut hyviä asioita, mitä on taustalla tehty, mutta niistä kannattaisi myös kertoa, niin sitten suuri yleisökin tietäisi. No niin, uusi puheenjohtaja on valittu, Jan Vapaavuori, ja nyt on niin liturgiset puheet on kandidaateilta pidetty, kun valinta on tehty, niin mitä sä ensinnäkin näet Olympiakomitean roolin tällä hetkellä? Mikä se suomalaisessa huippu-urheilussa on? No, se on pikkasen liikaa koko urheilukenttää, liikuntakenttää syleilevä. Et jos Olympiakomitean alaisuudessa tällä hetkellä ollaan ihan oikeasti niin kuin vauvasta vaariin, harrastelijasta huippu-urheilijaan, niin kyllä se fokus vääjäämättä katoaa hieman siihen kokonaissekamelskaan. Pitäisikö se, kun tässä on tästä rahajaosta puhuttu, josta voidaan niin kuin puhua vähän enemmänkin vielä, mutta pitäisikö se ajatella ja eriyttää niin entistä enemmän, että sekä budjetointi että kaikki muut tämän tyyppiset asiat, nyt koskien kuntourheilua ja lastenliikuntaa ja näitä asioita, jotka on äärimmäisen tärkeitä, erotettaisiin kokonaan vielä selkeämmin huippu-urheilusta. Tässä tapauksessa nyt puhutaan huippu-yleisurheilusta, jotta saataisiin tämä, niin kuin tämä pohja selväksi, ettei aina tarvitse joka vuosi puhua sitä, että kuinka tärkeää se kuntourheilupuoli siellä on. No kyllä se selkeät tavallaan jako ja pelisäännöt pitäisi olla, koska onhan nyt selvä asia se, että jos tulee nyt Olympiakomiteaan vaikka sponsorirahaa 1 000 000 euroa, sitten kun se jaetaan joka ikiseen tuuttiin sieltä, niin loppupeleissä sinne ruohonjuuritasolle, yhdelle yksittäiselle huippu-urheilijalle, niin ei välttämättä ihan hirveästi tule siitä Olympiakomitean tekemästä sponsorirahasta. Mutta jos meillä olisi selkeästi vaikka huippu-urheilulinja, että jos huippu-urheilu tehdään sponsorisopimus, niin se tulee huippu-urheiluun kaikki se raha sieltä, ehkä vähän organisaatiokuluja, mutta se tulee selkeämmin suoraan alas. Nyt se jakautuu sateenvarjon lailla ihan joka asiaan. Sama koskee liittotasolla. Jos Suomen Urheiluliitto tekee sponsorisopimuksen liittona, niin kyllä se aika pieni jyvänen on, mikä putoo sieltä sitten yksittäiselle urheilijavalmentajaparille. Niin ja varsinkin, jos mietitään nyt sitä, että ministeriö on antanut lausuntoja, että kurjuutta ja niukkuutta on tulossa, niin tämä korostuu vielä. Se me samaan aikaan puhutaan tästä huippu-urheilun äärimmäisen suuresta merkityksestä, mutta samaan aikaan nämä linjaukset ja panostukset ei kuitenkaan kohtaa. Et siinä mielessä tietysti tämä on nyt se keskustelu. Ja onko tässä nyt sitten ensimmäinen asia, mistä pitää puheenjohtajan pitää erityisesti huolta, eli verkosto, käyttää tavallaan niitä kontakteja, mitä hänellä on, jotta tämä, niin kuin tämä huippu-urheilun asema ei ainakaan tästä heikentyisi enää. No kyllä se näin on. Eli nyt pitää niin kuin selkeästi tehdä se, että laitetaan eri kuppeen asioita. Ei yritä hämmentää yhtä isoa puuroa, koska siitä ei yhtään tule mitään. Jos me puhutaan huippu-urheilusta, halutaan pitää huippu-urheilusta kiinni, että se on tärkeä asia meille, niin siellä pitää olla se huippu-urheilukuppi, mitä lähdetään oikeasti katsomaan, mitä sinne laitetaan, mitä sieltä otetaan pois. Eikä voi tehdä isoa sammioa ja lähteä sitten hämmentämään suomalaista liikuntaa ja urheilua, vaan pitää oikeasti tehdä niin kuin yksittäisiä valintoja ja katsoa sitten, että mitä siitä tulee. Koska tässä on jouduttu siihen tilanteeseen, varsinkin tässä valintaprosessin aikana, että
että olympiakomitealta esimerkiksi edellytetään tiettyjä lausuntoja, joka on hyvä asia. Esimerkiksi urheilun etiikka on sellainen, mistä pitäisi paljon puhua, mutta tässä hämärtyy koko ajan se, että kenelle tätä työtä tehdään. Eli tehdäänkö tätä julkisuudelle vai tehdäänkö tätä näille urheilijoille ja valmentajille? Ja tässä on musta se isoin kysymys, mikä liittyy esimerkiksi nykyisen tai tämän tulevan puheenjohtajan aloittamiseen, on se, että nyt täytyy niin kuin rohkeammin. Musta niin kuin kandidaateista Kanervan Ike liputti kaikkein rohkeimmin sen puolesta, missä hän on oikeassa. Et jos me mennään nyt yksilötasolla olympiaurheilussa, niin ei me nyt kauheasti voida huutaa sen menestyksestä. Meillä on hyviä joukkueita ja hyviä joukkueurheilumenestyksiä, niin nyt pitäisi myös olla rohkeutta sanoa, että meillä menee näin ja tätä me tarvitaan. Niin, siis yksi ihan konkreettinen juttu voisi olla se, että otetaan vaikka 50 potentiaalisinta yksilöurheilijaa olympialaisia silmällä pitäen. Seuraavan, vaikka tästä näin juuri lähdetään nyt, unohdetaan ensi vuosi, koska siihen meillä on niin kuin, hommat on tehty. Vaan sitten seuraavat olympialaiset, milloin ne sitten tulee olemaankaan, 24 todennäköisesti, niin 50 urheilijaa plus heidän valmentajansa. Ja kysytään ihan oikeasti, miten teillä menee, kuinka hyvin te voitte henkisesti, mikä teidän taloudellinen tilanne on. Ja se voi olla aika karua, luettavaa ja kuunneltavaa. Ja sitten jos me halutaan oikeasti parantaa mahdollisuuksia pärjätä seuraavassa olympialaisessa yksilötasolla, niin näiden 50 urheilijan ja heidän valmentajiensa oloja pitää parantaa. Ja monihan sanoo, että ei raha onnea tuo, eikä rahalla näitä asioita tehdä, mutta kyllä se pirusti auttaa, että jos ei sun tarvi joka aamu miettiä, miten mä selviän tästä päivästä rahallisesti. Ja varsinkin valmentajien osalta on paljon puhuttu, joka on tärkeää. Että jos halutaan, että valmentajat on huippu-urheilijan mukana, niin kuin pitäisi käytännössä monessa laissa olla, niin ilman sitä rahaa. Siis tähän se juuri se ongelma Suomessa on, että toisaalta puhutaan niin kuin se, että se raha ei tuo onnea, mutta jos sä katsot kilpailevia maita ja niiden budjetteja, niin onhan se nyt ihan järkyttävä ero siinä rahassa. Ja ennen kaikkea nyt mä puhun vielä sen kohdentamisesta, koska kyllä tämä, niin kuin tämä keskustelu vääjäämättä johtaa siihen, että me niin kuin roiskitaan sitä rahaa ympäriinsä, niin kuin me edelleen roiskitaan. Kyllä. Ja jos ei se rahan roiskiminen lopu, niin kukaan ei kohta hyödy yhtään mitään. No aivan totta, ja varsinkin kun se rahamäärä putoaa, sitä on vielä vähemmän roiskittavaa, eli ei todellakaan satu niin kuin kankaalle sitä maalia, jos vaan roiskitaan. Hyvä esimerkki on se, että me ollaan nyt Pajulahti-hallissa, ja tässä on tullut allekirjoittanut aika paljon nyt treenailtua ja katseltua tätä touhua, niin valitettavasti täälläkin meidän kärkiurheilijoita treenaa yksinä ilman valmentajaa, välillä valmentajan mukana, mutta ei aina. Ja sitten me tiedetään se kuitenkin, että mikä on se valmentajan merkitys, rooli. Katsotaan maailman parhaita urheilijoita, kuinka monella ei ole valmentajaa. Kyllä se valmentajan rooli pitäisi nostaa oikeasti ja aidosti nyt sinne niin kuin sille kuuluvalle tasolle ja ruveta huolehtimaan myös valmentajasta, urheilijasta ja valmentajasta. No niin, me annetaan nyt tässä, sanotaan nyt annetaan muutama viikko, annetaan muutamia kuukausia aikaa näiden linjanvetojen tekemiseen, mutta kyllä jos ei niin kuin ala pikkuhiljaa kuulua selviä linjanvetoja, niin uskon puutehan tässä tulee, mutta annetaan nyt sen verran kuitenkin aikaa. Me ollaan herrasmiehiä, annetaan aikaa. Kyllä siis, jos ja kun toivottavasti Tokion olympialaiset pyörähtää käyntiin ensi kesänä, niin siihen mennessä pitää olla seuraavan olympiaadin pelisäännöt, pelimerkit selvillä. Ja konkretiaa ei tehdään selvityksiä ja parannetaan sitä, hei, numeroilla, faktoilla, asioilla, ranskalaisilla viivoilla, nämä asiat me laitetaan kuntoon. Ja sitten sitä oikeasti monitoroidaan, seurataan ja siitä tiedotetaan, miten hommat menee. Konkretiaa. No niin. Sitä me odotellaan, ei 4 vuotta, ehkä 4 kuukautta maksimissaan. Juuri näin.